Keskiviikko, Waffle Wednesday, ja meillä on ilo ja kunnia saada Pertti puhumaan meille viisaita asioita, miten selviytyä nykytyöelämässä ja jopa loistaa. Ja tervetuloa kaikki paikalla olevat ja siellä kameran takanakin olevat. Ei muuta kuin tervetuloa. Kiitos kutsusta. Huomenta kaikille. Ehkä mä aloitan tästä henkilöstä nimestä Pertti Ratilainen. Ja mä ensimmäiset 15 minuuttia puhun hänestä ja sitten mä menen itse asiaan. Moka on lahja, lukee tuossa paidassa. Ja näin 63-vuotiaana niin se on monta kertaa joutunut elämään todeksi. Ja mä ehkä niin kuin silleen ajattelen siitä, että meillä suomalaisissa työyhteisöissä valitettavan paljon, kun tehdään virheitä tai epäonnistutaan, niin meillä lähdetään etsimään syyllisiä. Kun ehkä pitäisi ottaa oppia niistä tehdyistä virheistä. Ehkä tämä on nuorempien sukupolvien niin kuin juttua, tämä virheistä oppiminen. On kuullut tarinoita, että jossain ICT-taloissa virheen löydyttyä juodaan champagnea. No ehkä sitten vähän lisää meikäläisestä. Ikä on siis 63, asun Lempäälässä, on 50 vuotta ollut täällä pääkaupunkiseudulla ennen sitä. Tuossa on oikeastaan mun työn kuvaa, terapeutti, mentaalivalmentaja, työnohjaaja, työyhteisöopettaja, työyhteisövalmentaja, SDI-fasilitaattori. Mä oon yrittäjänä kiertänyt suomalaisia työyhteisöjä jaksamisen, yhteistyön, tiimityön, erilaisten riitojen ja kaikkien muiden niin kuin taustalla 18 vuotta. Mua ei oikeastaan enää mikään suomalainen työyhteisö pääse yllättämään niin sanotusti puskista. Mä oon melkein kohdannut ne kaikki ongelmat, mitä ihmisten välissä yhteistyössä, työyhteisöissä syntyy tai tapahtuu. Ja mä oon silleen joustava yrittäjä, että mä myyn mun palveluita kaikilla suunnilleen noilla niin kuin, verokkeilla. Loppupelissä mun työ on aina itse asiassa ihan samanlaista. Oli se ryhmä tai yksilö, niin se on sen ihmisen tai ihmisten kohtaamista. Sitten mä oon tietysti kouluttautunut jo, kun ikä on 63, niin rupeaa olemaan vähän elämänkokemusta, erilaisia koulutuksia ja mun intohimon kohteena on muun muassa aivotutkimus ja psykologia. Ja tänään mä oon täällä semmoisella agendalla, kun nämä se oli digitaaliset työkalut yksilön ja yhteisön, yhteisön avuksi ja itsetuntemuksen kasvattamiseksi. Et sen verran ehkä tästä meikäläisestä ja sitten mä koitan päästä pikkuhiljaa vähän niin kuin asiaan kiinni. Jos joku on kiinnostunut linkittymään meikäläiseen, niin Boomeri käyttää muun muassa LinkedInia ja muita tämmöisiä sähköisiä välineitä. Et klikkautukaa kiinni ja kyselkää sieltä, jos ette uskalla muuten kysellä. Eli tuolta löytyy, saattaa olla tämänhetkinen kuvakin siitä. No okei, sitten tilanne aika usein tässä meikäläisen maailmassa on se, että mä oon tässä nyt tää, joka vuodattaa jotain loistavaa tietoa ja ymmärrystä ihmisille, mutta aika usein se ei sitten osu eikä kohtaa. Ja näitä neuvonantajia ja jakajia on tämä maailma tällä hetkellä pullollaan. Leikkisesti sanoin, että tähän toimialaan, missä mä nyt tällä hetkellä toimin, niin tähän on viimeisen 10 vuoden aikana tullut porukkaa aika paljon erilaisen työhyvinvoinnin tai jaksamisen ja niin edelleen alla. Ja mä oon puhunut siitä jo useampaan otteeseen, että kohta puoli Suomea valmentaa niitä, jotka eivät vielä ole uupuneet, masentuneet tai ahdistuneet. Tämä on ollut kauhean fiksua ja sitten mä tiedän senkin jo niin kokemuksesta, että pelkkä neuvominen ja asioiden vuodattaminen ei loppupelissä auta yhtään ketään. Ja nyt jos joku kuulijoista ei tykkää mun viestistä tai pahoittaa mielensä, niin olkaa suoraan yhteydessä minuun. Älkää laittako sitä tuonne somen maailmaan. Oli sillä jätkellä tyhmät jutut. Koska se voi sitten lähteä siellä ja joku rupeaa uskoa, että mulla oli huono juttu.
No sitten kun puhutaan itsetuntemuksesta, joka on mun lempiaihe, mä oon itse polttanut itteni 2 kertaa loppuun työelämässä. 97 ensimmäisen kerran, ja kun tuossa äsken juteltiin siitä virheistä ja erehtymisistä, niin se oli arvokas kokemus, koska sen jälkeen päätin vakaasti, että kiire ei mahdu minun elämään. Sana kiire ei ole minulle millään tavalla missään yhteydessä tuttu termi. Ja se on ehkä yksi elämäni suurimmista päätöksistä sit loppupelissä, joka on auttanut minua todella paljon. Kaikki, jotka minut tuntee, niin tietää, että mulla ei ole koskaan kiire. Tännekin mä lähdin tuolta Lempäälän Syrjäkylältä, niin mä olin täällä aika hyvissä ajoin, eikö niin? Mä varaan aina aikaa. Mä en ole koskaan niin kuin ymmärtänyt, mitä sillä kiireellä. Se on vähän tämän päivän trendi. Sillä jollain tavalla ehkä halutaan nostaa omaa itsetuntoa tai arvoa, että on kiireinen ja tärkeä. Voin olla väärässäkin ja mulla on varaa ollakin. No itsetunto on sitten vähän semmoinen asia, että filosofit kautta maailman historian ovat puhuneet siitä niin, että 3 kysymyksellä. Kuka minä olen, mitä minä haluan ja kuka ohjaa elämää. Ja kyllä se niin kun, yksi osa sitä varmaan itsetuntemusta on tietynlainen sivistyminen, ja tässä sitä nyt ehkä kuvataan mun mielestä aika hyvin. Voisin väittää, että toisen itsetuntemus ei ole niin kehittynyt kuin tämän toisen. Kuka sitten hommaa sitä itsetuntemusta ja ymmärrystä niin kuin milläkin tavalla. No, itse kun pyörin muun muassa työyhteisösovittelijana ja ratkomassa työyhteisöön erilaisia kummallisia oikkuja, niin aika usein se tilanne on tämän kaltainen. Et me ei vaan niin kuin ymmärretä toisiamme. Et toinen puhuu lampusta ja toinen lampun jalasta. Ja siitä syntyy sitten. Ja ehkä nyt vielä sit korostuneesti tällä hetkellä tämmöinen niin kuin loukkaantuminen tai mielensä pahoittaminen on noussut niin kuin todella korkealle niin kuin työyhteisössä. Se, että jos ollaan eri mieltä, niin sitten se jotenkin haavoittaa jotain toista ja sitten pahoitetaan mieltä. Ja niitä nyt tällä hetkellä on aika paljon työyhteisöissä. Mä kierrän työyhteisössä ymmärryttämässä ihmisiä, että kun me ollaan vähän erilaisia kaikki, niin se ei tarkoita sitä, että joku on huono tai joku on parempi. Vaan meidän ehkä täytyisi ymmärtää toisiamme sillä tavalla, että kun sulla on jotkut tietyt vahvuudet ja mulla on jotkut tietyt vahvuudet. Ja silloin kun me ymmärrämme toisiamme, että mä voin hyötyä sun vahvuuksista ja sä voisit hyötyä mun vahvuuksista meidän yhteistyössä, niin siitä tulee aika usein parempi kuin 1+1. Ja se on ehkä se, mikä tällä hetkellä mun mielestä me ollaan jotenkin, olette varmaan myös hyvin tietoisia siitä, että tämmöinen itsekkyyden ja minäkeskeisyyden kulttuuri on kehittynyt viimeisen 10 vuotta. Että minä ja minun on tärkeämpää kuin meidän. Ja se ei kyllä nyt ole johtamassa meitä yhtään mihinkään. Sitten aika usein niin kuin se, mitä mä teen työkseni, niin on esimerkiksi ammattiurheilijoiden kanssa, niin kun puhutaan sitä itsetunnosta tai loukkaantuneesta tai jostain, niin meillä on kummallinen taipumus ihmisillä. Lähdetään tää yläriviä musta niin täältä katsottuna vasempaan teiltä oikein. Aika usein me ruvetaan niin kuvittelemaan jotain asiaa paljon isommaksi. Tiedätte hyvin aamuyöllä, joskus olette herännyt joku kenties 3 ja 5 välillä. Joku asia pamahtaa mielen päälle. Ja sitten kun sitä aamuyön tunteina siitä märehtii ja murehtii, niin siitä kärpäistä kasvaa härkäne. Ja sitten toisaalta se ratkaisu on sitten toisaalta tässä alarivillä. Et kun kohtaa sen härkäsen tai kärpäsen, mikä se ikinä onkaan, puristaa sen kainaloon, niin se yhtäkkiä pienenee. Uskon, että teille kaikille on käynyt tavalla tai toisella tällä tavalla, että aamuyön tunteina väsyneenä joku asia tuntuu aivan ylitse pääsemättömällä. Sitten kun sen asian kohtaa, menee päin sitä asiaa, niin se ei olekaan sitten todellisuudessa. Et valtaosa meidän uhkakuvista on ihan omaa mielikuvituksen tuotetta. Tehdään yksi tämmöinen, haluaisitte osallistua tämmöiseen arvotyöpajaan. Eikö niin? Hyvä, kiva. Arvothan pitäisi olla se asia, joka ohjaa meidän elämää. No, ja työyhteisöissä mä tiedän, että on käytetty jumalattoman paljon aikaa. Ne on siellä jossain loungella tai jossain seinällä on ne työpaikan arvot. Sitten mä en ole tähän päivään mennessä, mä oon 18 vuotta kiertänyt työyhteisöjä, niin mä en ole yhdessäkään paikassa vielä törmännyt siihen, että ne arvot olisivat totta.
ne on yleensä semmoisia bonavie-lauseita tai sanoja seinällä, jotka kuulostaa kauhean makeilta tai hienoilta tai arvokkailta, mutta käytännössä ne ei sit aika harvoin kohtaa sitä arjen toimintaa. Ja nyt kun te halusitte lähteä mukaan työpajaan, niin tehdään tämmöinen lyhyt työpaja. Tämä on se osallistava työpaja, olette varmaan ollut tämmöisessä koulutuksessa. Kuinka moni teistä pitää omaa terveyttä arvokkaana ja tärkeänä asiana? Hyvä, eli kaikki. Sitten mennäänpäs asiassa vähän syvemmälle. Mitkä on ne 3 asiaa, jotka on meidän hyvinvoinnin taustalla tärkeimmät asiat? Sano yksi. Olet varmaan lukenut kaikki ne moneen kertaan. Oman hyvinvoinnin ja jaksamisen taustalla. Sano yksi niistä 3. Nukkuminen. Nukkuminen, yes, se on yksi. No onko paikalla joku, joka ei tiedä, mitä hyvään nukkumiseen niin kuin aikamäärällisesti tai laadullisesti niin kuin kuuluu? Onko joku, joka ei ole lukenut tai tiedä? Ymmärtääkseni nyt yhtään kättä ei noussut, eli kaikki tietää. Hyvä. Nukkuminen on bongattu. Mikä olisi toinen semmoinen kohtuullisen tärkeä oman jaksamisen ja hyvinvoinnin kautta? Ravinto. Okei. Okay. No siitä jos googlaa, että hyvä suomalainen ruokavalio, niin uskon, että joukossa ei ole yhtään, joka ei tietäisi jotain lautasmallia. Vai onko joku, joka ei tiedä? Siis kaikki tietää, millainen on hyvä suomalainen ruokavalio. No sitten tästä puuttuu yksi tämmöinen oleellinen komponentti. Nukkuminen ja syöminen on jo tehty. Liikunta. Liikunta, hyvä. Ja nythän ei puhuta urheilusta, vaan puhutaan terveysliikunnasta, eikö niin? Onko joku joukossa, joka ei tiedä, mikä on tämmöinen perusterveysliikunnan kriteeri? Eikö niin siihen 10 000 askelta tai jotain tämmöistä, puoli tuntia päivässä, vähän hengitystä ja niin edelleen. Eli kaikki tietää. No nyt voisi tietysti kuvitella, että tämä asia on teillä hanskassa, eikä niin? No sitten mä kysyn seuraavan kysymyksen, että kuinka moni teistä elää edes 80% tämän tiedon valossa? Eli toteutuu arjessa nukkuminen, liikkuminen ja syöminen näiden kriteerien valossa. Ja sitten käsi ylös. Niin, että se toteutuu. Yrittäminen ei vielä ole. 80%. Ei edes 80%. Niin. Okei, täällä on sentään kohtuullisen paljon 1/3 tästä porukasta. Yleensä se on niin kuin 100 henkilöstä 2 tai 3. No mikä se mun ensimmäinen kysymys oli? Liittyen arvoihin. Mitä mä kysyin? Että kuinka arvokkaana ja tärkeänä pidätte omaa terveyttä? Eikö niin? No tästä 1/3 piti niin kuin tärkeänä ja mukamas elää sen mukaan. Mun asiakaskunnassa ammattiurheilijoista lähtien, niin se on yleensä hebrea. Ja mun näkökulmasta mä oon nyt tehnyt jonkun aikaa näitä töitä, niin uni on se kaikkein tärkein asia, mitä pitäisi hoitaa, huolehtia ja vaalia. Mutta kun on sitten kaikennäköistä Netflixiä ja sitä ja tätä diipadaapaa, mihin se aika hukkuu kivasti, joka kiihdyttää hermoston kierroksia illalla, ja sitten se uni on niinku ihan höperöä ja pöperöä. Mä itse nukun keskimäärin viimeinen 28 vuorokautta 8,5 tuntia joka yö. Mä oon nukkunut niin 15 vuotta. Mulle siinä tärkeintä on se, että mä herään aamulla virkeänä. Ja se on ainoa mittari, mitä mä käytän niin kuin siinä mielessä. Jos mä en ole virkeä aamulla, kun mä herään 5:30, niin silloin on jotain pielessä. Mutta arvot, eikö niin, pitäisi ohjaa yksilön elämään. Nyt mä jo lopulta pääsen itse aiheeseen, eli näihin digitaalisiin työkaluihin. SD on yksi työkalu, sen historia on pitkä, se on 50 vuotta vanhaa tutkimusdataa. Tätä työkalua on auditoitu noin 32 000 kertaa. Mä oon käyttänyt tätä vuodesta 2009 erilaisissa yksilön tai yhteisön niin kuin arvioinnissa. Aika usein kun mulle tulee yksilöasiakas syystä tai toisesta, tuli se terapiaan, mentaalivalmennukseen, työnohjaukseen, mä aika usein skannaan muun muassa tällä työkalulla, koska silloin mä pääsen aika nopeasti siihen ihmiseen kiinni,
että mikä sitä ajaa, mikä sitä motivoi, mitkä ne arvot siellä taustalla. Ja tämä nyt on vain yksi työkalu, mutta mä näytän teille tämmöisen lyhyen niin kuin, tavallaan maailman siitä, että mitä sieltä niin kuin löytyy. Tämä SDI on jaettu tämmöisiin sektoreihin tuolla kolmiossa. Täällä on värit, näitä on muitakin värillisiä. Ja se, mitä teidän ei koskaan kannata tehdä näiden työkalujen kanssa, ostaa sitä vaan sen takia, että se olisi kiva. Mun mielestä se on niin kuin kaikkein eniten tuhotaan rahaa sillä, että nyt mä teen tämmöisen testin. Ja valtaosa näistä testeistä käytetään niin, että porukalle tehdään ne testit, sitten jengi lukee sen tulosteen tai jonkun, mitä se nyt ikinä tuleekaan, missä muodossa, ja sitten todetaan, että mä oon tämmöinen punainen. Ja se on vain niin kuin yksi hirveän pieni osa niin kuin näiden työkalujen käytöstä. Et niin kuin mä tuossa äsken yritin kuvaa, että kun sulla on tollaisia ominaisuuksia ja mulla tämmöisiä, niin se oli se niin kuin kaikkein tärkein juttu. Että me ymmärrettäisiin, että kaikki ei ole samanlaisia hönöjä kuin minä. Ja tämmöinen hönö, joka mielellään on vähän ekstrovertti aika ajoin, ja sitten ei ole kauhean järjestelmä ja kauhean analyyttinen, niin mä tarviin kaverikseni jonkun, joka osaa laskea tai tykkää Excel-taulukoista. Mua ei kiinnosta ne pätkääkään. Ja tätä mä niin tarkoitan sillä. Ja nyt tässä on niin 7 tämmöistä erilaista niin arvo- ja motivaatiokenttää. Sininen on yksi. Tässä kontekstissa se tarkoittaa sitä, että nämä ihmiset, joilla siinä profiilissa on paljon siniväriä, niin siellä on motiivina auttaminen, palveleminen, hoitaminen ja huolehtiminen. Eli ne on hyvin tämmöisiä inhimillisiä ja ihmisläheisiä, erittäin arvokkaita ihmisiä, kun ne on oikeaan paikkaan sijoitettu. Pahinta, mitä yleensä voi käydä näissä, kun se oma arvo- tai motivaatiopiste, mikä näkyy myöhemmin, niin jos joutuu sieltä omasta arvomaailmastaan käsin täysin toisenlaiseen maailmaan. Mä kuvaan sitä kohta tarkemmin. No sitten nämä on hyviä yleensä tuolla, on turha ehkä sanoa mitään ammattiryhmiä, mutta auttaminen, palvelujen hoitaminen, huolehtiminen, asiakaspalvelutehtävät, ylimalkaan ihmisten kanssa niin kuin puuhastelu, nämä liittyy siellä. Sitten on punainen. Itse kuulun tähän punaiseen joukkoon, mun niin kuin profiilissa on ennen punaväriä ja mun piste sijoittuu tuonne punaiseen ja keskustamutteriin välimaastoon. Punaisia ihmisiä ajaa toiminta, tekeminen, tulokset. Nämä on yleensä niitä ihmisiä, että kun pidetään jotain tämmöistä tilaisuutta ja ruvetaan kertoa ohjeita, niin ne punaiset on jo menossa. Ne ei jaksa kuunnella, ne ei lue ohjeita, ne toimii, tekee. Ja näitä löytyy tietysti, voitte kuvitella myynnin ja markkinoinnin ja tämmöinen, missä niin kuin asiat virtaa ja mennään eteenpäin. Ja nyt täytyy aina muistaa, että oli se ihminen tuossa kartastossa missä tahansa, niin se ei koskaan ole hyvä eikä huono. Paljon tärkeämpää olisi se, että se ihminen löytäisi niille omille niin kuin motiiveilleen ja arvoilleen oikeanlaista tekemistä ja työtä. Sitten on vihreä. Ja vihreä tarkoittaa sitä, että näitä ihmisiä ohjaa ja ajaa vahvasti tämmöinen asiakeskeisyys, numerot, ohjeet, säännöt ja niin edelleen. Eli hyvin tämmöistä ehkä faktapohjaista juttua. Mä käytän tästä tämmöistä esimerkkiä kuin introvertti-insinööri tulee aamulla työpaikalle. Sillä on 2 tai 3 semmoista isoa ruutua siinä, se avaa PC. On koko päivän siellä. Tuskin malttaa käydä syömässä tai mitään muuta. Ei juuri ole vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Joku tämmöinen tutkija kenties tai joku muu, joka viihtyy yksin. Niin ne yleensä löytyy täältä. Näitä meillä, kun me ollaan tämmöinen insinöörikansa, me ei uskota mihinkään muuhun kuin faktatietoon ja Excel-taulukkoon. Niin näitä meillä on aika paljon, varsinkin tuolla Pirkanmaan alueella, siellä on paljon teollisuutta. Niin siellä on näitä insinöörejä. Nyt on semmoinen hauska tapahtuma lokakuun alussa tuolla kun Pirkanmaalla kuin alihankintamessut. Se on semmoinen hyvä karikatyyri siitä, kun menee katselemaan sinne. Siellä on näitä introvertteja, insinööriä, seisoo standilla muutaman vuoden vanhassa rippipuvussa ja yrittää myydä. Se yhtälö harvoin toimii. No sitten on sinipunainen arvo- ja motivaatiopohja. Nyt perustuen noin 3500 profiiliin, mitä tällä työkalulla on tehnyt, niin tämän hetken johtajat, jotka pärjää tässä viidakossa, missä me nyt tällä hetkellä eletään, niin ne sijoittuu aika usein tuon keskustan mutterin ja sinipunaisen
niin kuin alueen kohdalle. Ja se tarkoittaa sitä, että he ovat kiinnostuneet ihmisistä ja tuloksista. Teille saattaa olla tuttu tämmöinen kuin valmentava johtajuus, niin se on ehkä aika lähellä tätä maailmaa. Ja taas nämä perustuu pitkälti mun omiin kokemuksiin. Mä käytän tätä työkalua ihan rekrytoinnissa, jolloin me luodaan siitä ihmistä joku tietty vaatimusprofiili ja ruvetaan mätsäämään ihmistä siihen ja haetaan tiettyjä ominaisuuksia. Sulla oli joku kysymys. Niin, mikä toi MVS on? Se on arvo- ja motivaatiopiste, se selviää kohta. Okei. Joo. Eli me kaikki sijoitutaan tänne kartalle yhtenä pisteenä, mutta se selviää tuossa hetken kuluttua. Nämä on niin kuin tällä hetkellä kysyttyjä johtajia. Sitten on punavihreä sektori, ja näitä mä kutsun omissa jutuissani torpedoiksi. Eli siellä on vahva asiakeskeisyys, eli tämmöinen analyyttisyys ja niin kuin sen tyyppinen ominaisuus pohjalla, ja sitten vahva tuloshalu. Nämä on ehkä parhaimmillaan jossain saneeraustehtävissä tai jossain, jossa tehdään taustalla laskelmat ja sitten määritellään suunta ja pannaan jalkakaasulla ja sitten mentiin. Ja nyt sitten taas jotkut siniset ei ehkä välttämättä viihdy näiden seurassa, koska nämä on niin kuin orientoituna siihen tuloksen tekemiseen. Pahimmillaan näitä kutsutaan kenties, no tänä päivänä kaikkia voimakastahtoisia ihmisiä kutsutaan narsisteiksi, ne on entisiä poika- tai tyttöystäviä kaikki. Mutta siellä on oma vanhempi tyttäreni on tämmöinen ja hän on niin kuin tyypillinen esimerkkinä. Se, kun tekee jonkun johtopäätöksen, että tonne mä oon menossa, niin sen jälkeen kun se päätös on tehty, niin sitten ei tarvitse kyperää katsoa. Se pommin varmasti, se menee vaikka seinästä läpi, jos on tarve. Arvokkaita ihmisiä siinä omassa roolissa. Sinivihreät on siis ihmisläheisiä ja asiakeskeisiä. Ja niitä löytyy aika paljon, kenties niin kuin tiimari, opettaja, tämän tyyppistä positiosta, jossa joku asia on tärkeä, jota halutaan viedä eteenpäin. Olkoon sitä vaikka matematiikan opettaja, on vannoutunut matematiikan harrastaja ja haluaa opettaa sitä muille. Eli sieltä tulee se opettaminen ja sitten se asiakeskeisyys. Sitten on vielä tämä keskustamutteri, joka on blandis tavallaan kaikkia. Ja näitä mä kutsun omissa tarinoissani kameleonteiksi, koska näitä on ensinnäkin prosentuaalisesti väestössä, riippumatta missä maassa ollaan, niin on yleensä niin kuin eniten. Ja se tarkoittaa sitä, että näitä motivoi periaatteessa mikä tahansa. Ja keskusta-ihmisen saa aika helposti kiinni siitä, että se aloittaakin aina kaikki tarinat, kun se kysytään jotain, niin se riippuu vähän tilanteesta. Eli ne aika usein peilaa sitä tilannetta kenties sen toiminnan tai tuloksen kautta, tai sitten jonkun analyysin tai faktatiedon kautta, tai sitten, että mikä heidän mielestä sopii tähän ryhmään. Hyviä joukkuepelaajia, näitä on aika paljon yleensä työtä. Nämä on joustavia, mukavia, taipuisia, yhteistyökykyisiä ja halukkaita. Et ristiriitaa syntyy eniten, kun on niin kuin pitkä välimatka johonkin. Ja kun kysyt siitä pisteestä, niin tämä harmaa piste tuolla kertoo siitä, että mihin kukakin sijoittuu. Eli jos mä skannaisin teidät, niin teidän piste saattaisi olla ihan missä tahansa tuolla kolmion sisällä. Ja sen jälkeen, mullehan se kertoo heti toi harmaa piste, mikä tuossa nyt on, niin hyvin nopeasti tietäisin, että mihin tätä kaveria voisi käyttää. Ja sitten se, mikä tässä työkalussa on mun mielestä erinomaista, kun mä oon aika usein selvittämässä erilaisia sotkuja tai ihmisten välisiä ristiriitoja, niin tämä ottaa myös kantaa siihen, että kuinka se käyttäytyminen muuttuu, kun joku toimii minun arvojeni vastaisesti. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä esittää tämä alusta sen tällä tavalla, että silloin kun mä toimin tuolla omalla vahvuusalueella, niin täällä ja kaikki on hyvin, niin musta saadaan niin kuin paras hyöty irti. Mutta sitten joillekin teistäkin on saattanut käydä silleen, että joku pikkusen polkkaisee varpaille tai pääsee vähän ihon alle, menee niin sanotusti tunteisiin, niin sen jälkeen se käyttäytyminen muuttuu. Ja tämä pisteen ja nuolen välinen jana, joka tässä tapauksessa on aika iso, niin tarkoittaa sitä, että miten se muutos näkyy ulospäin.
Ja tällä henkilöllä niin kuin se muutos tosiaankin näkyy. Eli hän saattaa olla tuolta punaiselta alueelta hyvin toimintaan ja tekemiseen ohjautunut parhaimmillaan, mutta sitten kun joku loukkaa tai hänen arvojaan poljetaan, niin hän putoaa tänne vihreälle, niin hänestä tulee hyvin analyyttinen. Hän saattaa poistua tilasta, tekee niin sanotusti väyryset ja nukkuu yön yli ja pohtii sitä asiaa. Meillä kaikilla on hyvin yksilöllinen tapa niin kuin mennä konfliktiin. Ja tässä tapauksessa on näin. Ja nyt niitä, riippumatta siitä, missä tuo piste on, niin se meidän konfliktikäyttäytyminen voi olla hyvin erilainen. Ja silloin, jos tuo nuolen kärki päätyy tuonne punaiselle, joka tarkoittaa sitä, että se niin kuin ykkösvaiheen konflikti niin rupeaa haastamaan sitä konfliktia. Ja mulle se on aika tyypillistä. Jos me päädytään johonkin erimielisyyteen sun kanssa kenties, mikä voisi olla hyvinkin mahdollista, niin kyllä mä jaksan aika pitkään niin kuin jauhaa sitä omaa juttua, niin mä en ihan vähällä anna periksi. Eli se on niin kuin punainen tapa haastaa se konflikti. Sitten kun mulle käy niin, että me ei löydetäkään yhteistä ymmärrystä, niin mä sitten sanon sulle, että pidä tunkkis. Ja sitten mulla on vaihtoehtona sininen tai vihreä käyttäytyminen sen jälkeen, joka tarkoittaa sitä, että mä saatan niin oikein sanoa, että ei tämä ole mulle niin kauhean tärkeä asia, antaa olla. Eli sitten mä joko luovutan, tai sitten musta tulee aika analyyttinen, mä rupean miettimään, että mikäs tässä on. Ja mun tapauksessa se kenties tarkoittaa aika usein sitä, että jos mä en tätä väittelyä niin saa maaliin, että me ei löydetä yhteistä ymmärrystä, niin sitten mä joko annan olla sen, mä tajun, että sä oot niin kuutamulla, että sä et vaan pysy mukana. Ja sitten mä niin kuin luovutan, mutta sitten jos se oli mulle tärkeä asia, mä saatan soittaa sulle huomenna, että meillä jäi homma kesken, että miten me päästäisiin tästä eteenpäin. Tämä on mun tapani niin kuin konfliktoitua. Jollakin muulle voi olla se sininen ensimmäinen niin kuin tapa, eli pudota tuonne siniselle, niin se tarkoittaa sitä, että kun syntyy ristiriitatilanne, niin nämä jotka menee sinne siniseen, niin sanoo heti, että antaa olla. Hyvä on, tehdään tälleen, ei nostaa tästä mitään meteliä. Ja sitten taas jos se ensimmäinen reaktio on vihreä, niin sitten vetäydytään siitä tilanteesta, lopetetaan puhuminen kokonaan, ruvetaan kenties pahimmillaan mököttää, mennään kotiin ja sitten ruvetaan miettimään, että mikähän tässä niin oikein on. Ja sitten saattaa olla siellä 3 ja 5 välillä. Eli mitä yritän selittää, niin tämä avaa meistä myös sen niin kuin tumman puolen, koska meissä kaikissa on valoja ja varjoja, niin tämä on niitä varjojen puolia. No sitten tämä työkalu jakaa meidän kaikkien vahvuudet tämmöiseen, onko tämä nyt salmiakkikuvio esimerkiksi. Ja mitä ylempänä hierarkiassa ne ominaisuudet on, niin sen käytettävämpiä ne ominaisuudet on ja hyvin ominaisia. Nyt tässä on tämä Victoria, muistaakseni Platelta, tämmöinen demohenkilö tässä. Hän osuu tuonne punaiselle ja silloin kun esimerkiksi mä teen rekrytointia, niin me asiakkaan kanssa tämän keskivälin yläpuolella 11 laatikkoa koitetaan saada siihen sellaiset ominaisuudet, mitkä edesauttaa siinä tehtävässä selviytymisessä. Ja nyt hänen kohdallaan siellä on vahvasti punaväri ja 3 tärkeintä ominaisuutta, vakuuttava, voimakas ja uskollinen. Sitten tämä täytyisi pystyä liittämään siihen, että missä työtehtävässä näillä ominaisuuksilla on niin kuin, merkitystä. Sitten taas päinvastoin luettuna, niin sitten täällä alakerrassa on tavallaan niitä ominaisuuksia, jotka ei tälle henkilölle ole niin kuin ominaisia ja mielenkiintoisia. Ja täällä on sitten, niin kuin, että jos kerran on vakuuttava, niin silloin ei todellakaan ole varautunut. Eli tässä on niin kuin 2 suuntaa. Ja jos nyt ajatellaan rekrytointitilanteessa, että me on piirretty jonkun asiakkaan kanssa, vaikka sun kanssa rekrytointitilanteessa, niin kuin joku kuva siitä roolista tai tehtävästä, mihin se ihminen otetaan, niin meidän täytyy ensin käydä läpi tätä vähän, että mitkä ne ominaisuudet siinä ihmisessä pitäisi olla, että se ylimalkaan selviää siinä tehtävässä. Ja sitten jos täällä alakerrassa rupeaa olemaan paljon niitä ominaisuuksia, mitä se tehtävä edellyttää, niin se ei ole silloin enää matchi. Ja sitten tämä on kaikilla meillä henkilökohtainen, ja tämä on aika pysyvää dataa, että niin nämä ominaisuudet meistä ei juurikaan elinaikana hirveästi muutu sen jälkeen, kun me ollaan niin sanotusti aikuisten kirjoissa. Ja toki me siitä huolimatta, vaikka tämä on tämmöinen hierarkinen, niin tämäkin henkilö voi olla
välillä vaatimaton tai varovainen tai jotain muuta. Tämä ei niin kuin tarkoita mustavalkoisesti sitä, että jos tuolla ylhäällä on jotain, niin ei ole käytössä mitään täältä alhaalta. Mutta hän on parhaimmillaan silloin, kun hän saa tehdä tuolla omalla vahvuusalueella. Ja sitten taas, kun mä oon tämmöinen tyyppi, joka niin kuin tykkää ja viihtyy erilaisissa ristiriititilanteissa, niin tämän työkalun sitten taas toinen puoli tästä vahvuuksista on niin sanotut liioitellut vahvuudet. Teistäkin joku saattaa joskus olla vähän väsyneenä töissä tai stressaantuneena syystä tai toisesta. Täällä jo yksi kaveri, tuossa kun ennen kuin aloiteltiin, niin puhuttiin tästä sanahirviöstä nimeltä ruuhkavuodet, joka mun mielestä on niin mielenkiintoinen sana sinällä, että niin kuin, ihan niin kuin taivaasta putoisi kaikki se mammona niihin ruuhkavuusiin yhtäkkiä. Mutta se voi jollekin olla ihan todellista elämää. Mutta se, mitä tämä työkalu niin kun antaa siitä ilmi, niin tämä ihminen, joka oli vakuuttava tai jotain muuta niin kuin parhaimmillaan, niin siitä voi tulla sitten väsyneenä, stressaantuneena tai kun on painetta, niin siitä tulee dominoiva. Ja tässä kääntyy sitten niin kuin tavallaan ne vahvuudet kääntyy itseään vastaan. Vakuuttavasti tulee kenties hirviö ja niin edelleen. Ja sitten jos on joku vihreä ominaisuus, niin siitä saattaa tulla hetkeen täällä jossain varmaan se toi turhan tarkka. Kaikki tietää sen pilkun viilaajan. Eli vahvasti tämmöinen vihreä ominaisuus, niin jos sillä ihmisellä vihreät vahvuudet on tuolla yläkerrassa, niin siellä voi myös olla sitten niin, että kun hän stressaantuu, tulee painetta, niin sitten ruvetaan sitä pilkkua siirtämään niin kuin loputtomasti, eikä koskaan ymmärtää antaa niin kuin periksi siitä. Eli siitä tulee sitten vaan. Ja niin kuin mä sanoin, me kaikilla on yksilöinen tapa syystä tai toisesta, en lähde terapoimaan teitä nyt sen enempää, mutta meidän persona on syystä tai toisesta rakentunut niin kuin se on rakentunut, ja tämä pikkusen paljastaa sitä, myös sitä niin sanottua pimeää puolta. No sitten tämän työkalun hienouksiin, kun mä tuossa jo aiemmin sanoin, että älkää vaan ikinä ostako testiä, vaan testin vuoksi, että minä olen tämmöinen. No siitäkin voi joskus olla vähän apua, mutta työyhteisön kannalta tärkeämpää olisi se, että pääsisi tutustumaan niihin toisiin, että mitä ne toiset on niin kuin syönyt, millaista arvomaailmaa ja motiiveja niin kuin toteuttaa. Ja sitten täällä työkalussa löytyy tämmöinen vertailepalikka, että jos me nyt olisi ajettu vaikka tietysti samaa työyhteisöä, johon on se kolmas siinä, niin me päästäisiin tutkimaan toisiamme aika tarkastikin täällä työkalun sisällä. Mä aika usein sanon muutamia asiakkaita, jotka käyttää tätä niin kuin on vuosikausia jo käyttänyt, niin kyllä ne yleensä, jos työpaikalla syntyy jotain ristiriitoja ihmisten kesken, joita jossakin työyhteisössä saattaa joskus syntyä, niin kyllä täältä löytyy kaikki ne niin kuin vastaukset. Mutta kun sitten ihmisiä tällä hetkellä, no tämä saattaa olla vähän tämmöinen mun oma mielipidekin, mutta tämä kiire ja tämmöinen vouhottaminen on vaan lisääntynyt. Että asioiden perinjuurin niin kuin selvittäminen tai kohtaaminen tai selvittäminen, se ei mahdu tähän päivään monestakin eri syystä. Boomeri voisi kertoa 70-luvun lopun työyhteisöstä tarinoita, jolloin oli muun muassa kahvitauot, tupakkatauot, ruokatunti. En tiedä, oletteko kuullut, että sen verran nuorempaa tulkaa. Mutta tämmöisiä oli, ja se mikä ehkä mun näkökulmasta tällä hetkellä kylmää paljon se, että meillä on aika vähän niitä vuorovaikutusikkunoita, missä me voidaan niin kuin rupatella kaikessa rauhassa. Sitä pidetään valitettavasti paskan puhumisena. Se voi olla joskus sitäkin, ja sekin voi olla joskus arvokasta. Viimeisellä työpaikalla niin toimitusjohtaja vältti saamasta useamman kerran turpaan, kun Marko paras työkaveri sanoi, että perä nyt lähdetään röökille. Sitten vedettiin filterin läpi happea vähän aikaa, spekuloitiin sillä asialla ja kierrokset laski. Nyt kun mä menen jonnekin työyhteisöön, varsinkin jos on tämmöinen ATK-alan työyhteisö, niin siellä jengi vetää sitä kahvia ja salaattia lapioi saman aikaan, kun tekee töitä. Surullisen näköistä. Ja sitten kun me tullaan tähän, että miksi meillä on työyhteisössä tällä hetkellä vaikeita, niin koronasysästän etätyön, me on vieraannuttu toisistamme. Meillä ei ole enää tupakkataukoja, enkä nyt kaipaa tupakkataukoja, itsekään enää tupakoita. Mutta se oli yksi tämmöinen luonnollinen tapa kerran tunnissa käyttää 5-10 minuuttia ventiloimaan. Kenties joskus käsiteltiin työasioita, joskus perhettä tai jotain muita ongelmia. Voin ihan reistä sanoa, että 80-luvulla työpaikoilla ei ollut sellaisia ongelmia, mitä tänä päivänä. Enkä nyt sitten halua hirveästi ihannoida. Se oli omaa kulta-aikaa.
Sitten mikä tästä työkalusta tekee myös niin mielenkiintoisen, että jos me kannattaisi meidät 3 sinne, niin me nähtäisiin meidän niin dynaamiset vahvuudet täällä. Sitten me voitaisiin miettiä niin sen kautta sitä, että okei, meidän dynaamiset vahvuudet on tämmöisiä tuolla yläkerrassa. Onko meillä riittävästi niitä oikeita vahvuuksia niin meidän 3 kimpassa vai puuttuuko kenties jotain? No näin tällä mun kokemuksella mä voin sanoa, että tämä porukka ei kyllä myisi ainakaan mitään. Et kun siellä on sinisiä ja vihreitä ominaisuuksia, aika paljonkin sinisiä, niin kyllä nämä ja vihreitä, niin kyllä nämä viihtyisi keskenään ja mielellään pyörittäisi kenties jotain Excel-taulukkoa. Ja sinällään hyvä, jos ne asiat on niin kuin tärkeitä sille tiimille. Että tämäkään ei ole hyvä eikä huono, vaan täytyisi miettiä, mikä sen tiimin, meidän 3 yhteisön niin kuin tehtävä on saada asioita aikaan. Mitä meidän osaamispotentiaalilla tai persoonallisilla ominaisuudella pitäisi saada aikaan. Sitten jos tämä mätsää siihen, mikä se meidän missio tai tehtävä tai visio on, niin aina vaan menee paremmin. Noin. Ehkä sen verran vielä, täältä kun mennään tänne kolmioon takaisin, niin aika paljon tällä hetkellä käy niin, että ihmiset niillä omilla ominaisuuksillaan joutuu johonkin semmoiseen rooliin tai tehtävään, mikä on aika kaukana tavallaan tuosta omasta pisteestä. Ja ehkä niin kuin semmoinen karikatyyri, että pannaan tämmöinen niin kuin mun kielellä umpivihreä kaveri puhelinmyyntityöhön. Introvertti-insinööri luukuttamaan puhelimella. Voin sanoa, että aika nopeasti käy niin, että ei vaan tapahdu. Tai sitten samoin täältä niin kuin siniseltä sektorilta. Mulla on just yksi työyhteisö, joka on myyntiyhtiö. Ja osa porukkaa on punaisia, osa sinisiä. Ja ne on tukkanuottaisia sen takia, kun nämä siniset ei soita kylmäsoittoja. Sieltä löytyy niin kuin tämän tyyppisiä ristiriitoja. Et aika usein, jos ne omat ominaisuudet on jossain vahvasti niin kuin jollain sektorilla, ja sitten se toimenkuva tai rooli siinä työyhteisössä on joku muu kuin mitkä ne omat potentiaalit ja vahvuudet on, niin siitä seuraa uupumista ennen pitkään. Valitettavan usein ihmiset eivät ole tutustuneet niin paljon itseensä. Sitten kun Boomeri on tässä kiertänyt ja tehnyt kaiken näköistä, niin viime vuoden aikana sain tämmöisen erikoistyökalun käyttöön niin kuin Minda. Ja Mindan ainoa tehtävä on skannata myyjiä. Ja myyjissä on tiettyjä ominaisuuksia, joita voidaan niin kuin skannata. Tämä perustuu myös tähän Big Five niin kuin persoonallisuusteoriaan, jota tällä hetkellä pidetään kaikkein luotettavimpana. Ja siellä katsotaan näitä 4 päälaatikkoa, empatia, fokus, nälkä ja sitkeys. Ja niiden sisällä on sitten vielä asioita, joita voidaan arvioida, että millä tasolla ne on. Täällä on paljon dataa ja sitten tuolla on niinku numeraalista arviointia. Ja sitten myyntityö on kumminkin semmoista, että täytyy aina muistaa, mitä myydään. Meille suomalaiseen myyntityö aika usein on sitä, että meillä on, ootteko te nähnyt puhelinluettelua? Sen verran nuorempia, mä vaan varmistan. Siis aika moni, jos sä menet tuohon kadulle ja kysyt, otat 100 ihmistä randomina ja kysyt, että mulla olisi työpaikka tarjolla, se on myyntiä, niin 95 niistä vastaa, että en missään tapauksessa. 5 niistä voi kysyä, että no, mitä pitäisi myydä. Se mielikuva myynnistä on niin kuin meillä suomalaisen niin kuin totaalisen väärä. Myyminenhän on loppupelissä vaan auttaa asiakasta ostamaan. Se on paljon fiksumpi tapa lähestyä sitä. Et niinku, semmoinen, niin kuin monella tiedätte, että kukaan ei tänä päivänä vastaa tuntemattomiin numeroihin, kun siellä on se tun myyjä. Se on vaan näin. Ja valitettavasti se kuva, mitä puhelimessa kohtaa niistä myyjistä, niin se on kyllä aika karu. Siellä on joku, joka lukee jotain A4, rupeaa papattamaan niin, että sä et kerkisi sanoa väliin, että hei, kysy nyt ensin, että onko mä kiinnostunut tästä jotain. Mutta tämä on siihen niin kuin erikoistunut työkalu ja täällä on ne asiat, joita tämä niin kuin käy läpi. Eli empatia on kohtuullisen tärkeä työkalu silloin, kun puhutaan myyntityöstä. Myyjiä ehkä pidetään vähän kovan nahkaisina, mutta
mulla on yksi ihan huippumyyjä yhdessä yhtiössä. Ja mä jututin sitä kaveria, mä olen skannannut sen näillä molemmilla työkaluilla ja hän on aidosti huippumyyjä. En tiedä ketään parempaa ja hän tekee puhtaasti nyt sitä kylmäsoittoa. Hän on ihan jäätävä kaveri siinä. Ja sitten kun mä juttelin hänen kanssa ensimmäisiä kertoja, sitten mä rupesin kiinnostaa se, että mikä hän tykkää siitä työstään ihan hulluna. Se tulee aamulla työpaikalle, rupeaa soittelemaan. Se kaivaa liidejä sieltä, täältä, tuolta, kasaa päivän soittolistan, soittaa sitä läpi. Joskus tulee turpaan, sitten se menee pääjalkojen välissä vähän aikaa ja kunnes se saa yhden onnistumisen, se elää sillä aina viikon. Ihan hirveä. Mutta se mikä siinä on keskeistä tästä empatiajutusta, niin hän sanoi mulle näin, että silloin kun hän saa asiakkaan kiinni ja esittää jonkun kysymyksen, ja kun se asiakas vastaa siihen kysymykseen, niin hän kuulee sen puheen hidastettuna. Jolloin hänellä on heti niin kuin vähintään 3 tavallaan linjaa, mihin hän lähtee viemään sitä keskustelua. Joka kertoo mulle tällä ymmärryksellä, mikä mulla on ihmisistä, niin todella vahvasta läsnäolosta. Ja sen kenties sitten tämmöinen luojan lahja on vielä, että silloin tuo kuuntelu on kohtuullisen hyvä työkalu. Eli hän menee niin syvälle siihen asiakkaaseen, on niin läsnä ja sitten haistaa, maistaa sen asiakkaan tunnetiloja, joka tekee hänestä erinomaisen myyjän. Sitten siellä on näitä muita tämmöisiä ominaisuuksia. Jos myyjä ei ole yhtään nälkäinen ja ahne saada sen tuloksia aikaan, niin ei se kyllä harvoin myy mitään. Toki tietysti tämä on vähän mustavalkoista, että myydäänkö Valmetin tehdasta jonnekin Namibiaan tai myydäänkö sitten jotain yksittäistä tuotetta tai tavaraa. Siinä tarvitaan vähän erilaista profiilia. Et siellä sitten välttämättä tämmöisen tehtaan myymisessä tämä nälkä ei ehkä ole pääelementti, mutta aika usein mä kutsun sitä rovasti ahneudeksi niin kuin tiettyyn pisteeseen asti. Yes. No sitten voidaan tehdä, niin kun, jos yrityksessä on paljon myyjiä, niin pannaan sinne sitten oikeasti taulukkoon pannaan, että minkä verran se myy, ja sitten katsotaan, että kuka näistä myyjistä, miksi se on niin hyvä myymään. Ja sitten voidaan tietysti parhaasta tapauksesta kloonaamaan myyjiä, samankaltaisia myyjiä taloon sisään. Niin kuin tämä ensimmäinen kaveri on selkeästi niin kuin paras näistä. Sitten voidaan katsoa, että miksi se on paras. Mutta tämä on näitä työkaluja on maailma niin kuin pullollaan. Ja nyt viime keväänä tutustuin tämmöiseen kuin Map7, jossa on sitten jo hyödynnetty aika paljon tekoälyä. Ja tein tällä viikolla oman profiilini ja on ihan jäätävä. Se vertaa on se 30 000 erilaiseen persoonallisuusprofiiliin minua ja minun vastauksiani. Ja sitten sieltä tulee tekstiä ja grafiikkaa. Mutta tästä ei nyt, jos haluatte tutkia, niin katsokaa Map7, se on tullut markkinoille tämän vuoden alussa ja on pelottavan hyvä. Näin. Onkohan mä käyttänyt koko ajan? Saat käyttää ihan niin paljon kuin... No mä ei meillä ole kiire. Kehun itseäni vielä vähän, kun alkuinen kerivy niin paljon. Tämä on 17 vuoden, tai aika tarkkaan, saattaa olla ihan näinä päivinä. Mä oon 18 vuotta sitten pannut toiminimen pystyyn, nykyisin mulla on osakeyhtiö. Tämä on niinku se mun työkalu, mihin mä törmään niinku päivittäin työyhteisöissä. Ja eikö niin, voidaan varmaan kaikki nyökätä asialle, että ihmisten välissä yhteistyössä tämä keskusta on kohtuullisen tärkeä, tämä mustava luottamus. Olisi sitten parisuhde, asiakassuhde, työsuhde, mikä tahansa suhde, niin mä en ole vielä löytänyt mitään tärkeämpää. Että jos olisitte yhtä työyhteisöä ja ruvettaisiin tekemään yhteistyötä, niin tämä todennäköisesti nousisi aika nopeasti. Ei tarvitsisi pitkään jututtaa, kun oltaisiin samaa mieltä. No sitten multa aika usein kysytään, työyhteisön ongelmat pitkälti mun näkökulmasta johtuu siitä, että siellä ei ole keskinäistä luottamusta. Koska me emme tunne toisiamme, koska meillä ei ole aikaa tutustua. 80-luvulla me olisi poltettu sun paljon tupakkaa ja me tiedettäisiin vähän toisistamme. Mutta anyway, multa aika usein sitten kysytään, että okei, hyvä on, tämä on tärkeää. Meillä ei tässä johtoryhmässä tai jossain muussa ei ole niinku riittävän syvää luottamusta. Niin sitten ne kysyy multa, että no okei,
tämä on tämä ongelma, miten sitä tehdään. Ja tämä on se suuri viisaus sitten. Ensin tarvitaan aika ja tila, jota tällä hetkellä kellään ei ole. Viitaten nyt siihen tupakointiin tai ruokatuntiin tai johonkin. Että me ollaan niin jotenkin fokusoituna siihen tekemiseen ja äheltämiseen ja Facebookissa ja jossain pyörimiseen. Eli meillä ei oikeasti ole aikaa ja tilaa sen tyyppiselle vuorovaikutukselle, missä käsitellään asioita niin kuin syvällisesti. Silloin kun asioita ei käsitellä syvällisesti, niin me emme ole tupakoineet riittävästi kahden kesken tai juoneet viiniä tai kahvia tai jotain muuta, niin ei me vaan tunneta toisiaan. No sitten se, mitä mä tarkoitan, niin aika ja tila on, se on vielä aika helppo järjestää. Me voidaan sopia sun kanssa kävelypalaveri tai jotain. Sitten vastavuoroinen vuorovaikutus. Mulle tarkoittaa sitä, että sinä puhut, minä kuuntelen, minä vastaan siihen sun kysymykseen. Eli se kulkee dialogina meidän välillä. Ja molemmat sitten on, siis me tullaan siihen, meidän täytyy olla läsnä. Et jos sä räpläät kännykkää tai sitä sun PC:tä tai jotain muuta samaan aikaan, kun me keskustellaan, ihminen ei vaan kykene olemaan läsnä kahdessa paikassa samaan aikaan. Ja tämä on niin kuin hermostollisesti tällä hetkellä ihmisten ihan älyttömän kuormittavaa. Me aika monikin tehdään sitä monia ajoa. Kuunnellaan jostain niin kuin jotain podcastia tai webinaaria ja samaan aikaan naputellaan jotain Excel-taulukkoa siinä kotona. Yksi nainen, joka on pankin riskienhallintajohtaja, niin hyvin usein syyllistyy tähän, että se kuuntelee jotain esitystä siellä samaan aikaan, sitten sanoo, että ei tarvitse yöllä tehdä töitä, kun tekee näitä tässä samaan aikaan. Se, että mikä laatu on, niin en ota kantaa. No sitten tämä myötätunto, tuossa jo aiemmin mainitsin, että me eletään tämmöistä aikakautta, missä minä ja minun on paljon tärkeämpää kuin meille. Me on jostain syystä kadotettu tämmöinen tietynlainen myötätunnon taito, eli myötäilemisen. Että ymmärrettäisiin vähän, että okei, sä oot kenties siinä tilanteessa, että sulla on ne lapset ja ne hauskat ruuhkavuodet, niin se saattaa vaikuttaa sit sun elämään muun muassa siellä työpaikalla. Koska ei meistä kukaan ole semmoinen jonglööri, että tyypillisesti sille, että siviilielämä on ihan katollaan, parisuhteet, koko se elämä siellä työpaikan ulkopuolella on ihan romuna. Sitten sä tulet työpaikalle. Onpas vasta päivä. Yes. Ei se ei vaan niin kuin mene silleen. Niin kuin se elämä kumminkin vaikuttaa meihin. Ja ihan sama toistepäin. Että jos se työ on niin kuin pelkkää potaskaa ja sä teet sitä silleen, että sunnuntai-iltana kun maanantaina sä lähtee töihin, sä rupeat jo hikoilemaan ja näkee painajaisia, niin kyllähän se vaikuttaa siihen sun perheen tai lähipiiriin. Silloin elämässä ei vaan asiat ole. Ja kyllä mun ohje on, että jos se työ on semmoinen, että sä rupeat tosiaan sunnuntai-iltana ahdistumaan ja panikoitumaan, että sä nyt lähtee maanantaina töihin ja älä mene. Kyllä elämässä on jotain muutakin kuin kärsiä työpaikalla. Koska sua varten on sitten joku muu paikka, mistä sun ei tarvitse hikoilla. Toki ymmärrän ne taustat, että siellä on rahaa pitää saada ja se on valitettavan monella se juttu. No, jos on päästy näin pitkälle, että aikatila on pysty järjestämään, saadaan dialogi käyntiin, ollaan molemmat läsnä, ei räpätä puhelimia, kyetään vähän menee vastaan sitä sun maailmaa, niin täällä se sakkaa sitten aina. Eli totuus. Ihmiset eivät vaan puhu totta. Ja sitten tällä hetkellä varsinkin se näkyy silleen, että kun se työ on niinku semmoista, mikä ei niinku yhtään nappaisi, mutta kun tällä hetkellä työmarkkina on semmoinen, että työpaikkoja ei ole tarjoilla, niin sitten niinku niellään sitä tuubaa oikein huolella ja sitten ruvetaan voimaan huonosti, koska ei uskalleta kertoa, että täällä on niinku kaikki ihan päin helvettiä. Ja sitten vaan niellään sitä tuskaa niin kauan kuin sitten pää hajoaa. Eli poikkeuksetta tämä totuuden puhuminen on kyllä tosi vaikeaa, koska se vaatisi sen, että me tunnettaisiin toisiamme. Että sä meet tuohon täysin, en tiedä tunnetteko te keskenään toisianne, niin että sä nyt ensimmäisellä kahvilla avaa koko garderooppia ja kerro kaikkia sun murheita siellä maailman pahuutta hänelle, eikö niin? Mutta sitten jos te olette niinku muutaman 10 tuntia jutellut, niin se voi olla, että sitä tulee. Ja tämä on se, niinku se keskeinen juttu. Että jos ei puhuta totta, niin ei synny luottamusta. Ja sitten taas tässäkin on se minä ja meidän itsekkyys. Ihmiset on aika raadollisia, että minä pärjään. Puhutaan vaikka YT:stä. Tulee YT, ovi avataan, YT sisään. Niin jostain syystä mun 500 tonnin asuntolaina on mulle tärkeämpi kuin sun 300 tonnin asuntolaina. Eikö niin? Jos me ollaan samaa tiimiä,
niin mä kyllä kamppailen siitä, että mä jään ja sä lähdet. Se ilmapiiri muuttuu niin kuin todella kylmäksi. On asiakaspiirissä joitakin entisiä nokialaisia, jotka kävi niin kuin siinä loppuvaiheessa, niin saattoi vuoden aikana olla 10 yhteyttä. Ja sitten kun se lappu tuli käteen, niin oli se, että lopultakin. Yes. No tää on niin kuin se homman juoni, ja multahan ostettaisiin näitä kahta aitoutta ja avoimuutta, jota peräänkuulutaan lähestulkoon kaikissa työyhteisöissä. Mutta ne on sitten seurausta. Jos tämä prosessi menee hyvin, aikatila, vastavuoroinen läsnäolo ja niin edelleen, ja saadaan rakennettua sitä luottamusta, niin sen myötä syntyy aitoutta ja avoimuutta, joka sitten kantaa sitä työyhteisöä aika pitkälle. Tämän suhteen voin jatkaa väittelyä pohveleiden kerran, mutta tämä on se viisaus, minkä olen tässä yrittäjäurallani ja 63 vuoden aikana oppinut työelämästä. Nämä asiat, jos toteutuu, niin se työyhteisö voi varmasti hyvin. Näin. Olisiko joku kysymys tämmöiseen vuodatukselle? Herääkö mitään kysyttävää? Vastaan mielelläni. Teitä on jo niin monta. Tämä on niin tämmöinen hyvä. Kerron vielä tämän. Aika usein, kun on tämmöinen tilanne, missä on ihmisiä, ja suomalaiset on siinä mielessä niin kuin tämmöinen aika jäykkä ja jäyhä kansa. Ja kokemukseni mukaan, kun ryhmän koko on noin 10, ja ne on ventovieraita ihmisiä, ja sitten joku esittää, että olisiko joku kysymys. Ja arvatkaa mikä on syy. Jos mä nyt kysyn jotain, niin mua pidetään varmaan tyhmänä. Palataan siihen kuvaan, missä oli ne kärpäsiä ja härkäsiä. Sieltä kysymys. Ihan siitä ensimmäisestä diasta, mikä sulla oli liittyen sun taustaan, niin siinä oli se registered trademark ja 3 kirjainta edellä sun tausta, niin se oli joku lyhennelmä siinä. Oliko mulla näin monta? Ja vielä. Ei, anteeksi. Mä taisin, se oli jossain sitten. Se on se varmaan tuo ITT-terapeutti. ITT, joo. No. International, vai mistä se tulee se? ITT-terapeutti on tämmöinen Tommi Helsteenin 2006 perustama yksityinen terapeuttikoulutussysteemi. 4-vuotinen koulutus, jossa ihminen porataan niin auki, että ei mitään järkeä. Sinne menee sisään joku toinen ihminen ja sieltä tulee niin kuin se ihminen, joka sen kuuluisi olla. Eli ihminen tavattavissa terapeutti. Ihminen tavattavissa terapeutti. Meitä on joku 300 sen koulutuksen käyneitä ja se on yksi koulutus mun kaiken muun koulutuksen taustalla. Ihminen tavattavissa. Ihminen tavattavissa terapeutti. Yes. Niin mainitsit, että nämä tulokset on tärkeitä ja sitten, että teet tällaista yhteisterapiatyötä, niin minkälainen se niin kuin lähtötilanne on ja mikä on se lopputilanne on ja miten se mitataan sitä niin kuin onnistumista, että joku pyytää, että haluaisimme lisää aitoutta työpaikallamme tai mikä todetaan se, niin kuin, ja sitten miten se todetaan, että nyt on niin kuin... No riippumatta teenkö mä yksilön tai yhteisön kanssa, niin me asetetaan heti alkuvaiheessa jotain sen tyyppisiä tavoitteita, että me voidaan niin kuin mittaroida sitä, että onko tässä tapahtunut asioita. Et silloin kun mulle tulee yksilöasiakas, niin mä ensin myyn mun palvelua 3 kerran pakettina. Semmoinen, joka erehtyy tulemaan mun työhuoneelle Tampereelle. Mulla on semmoinen kuin ilmainen tutustuminen, sinne saa tulla löpiseen ja verkossa voi myös niin ottaa matalalla kynnyksellä yhteyttä. Niin sen jälkeen käydään läpi nopeasti, että mikä se problematiikka on, jos semmoista on. Ja sitten mä myyn mun palvelua 3 kerran paketeissa. Ja mä oon siinä mielessä niin kuin rehellinen itselleni ja muille, että jos me ei kenties sun kanssa löydetä semmoista yhteyttä, että musta on sulle jotain apua, niin mäkin voin sanoa, että hei, eti oikein terapeutti, mä en ole sulle oikein henki. Koska mun mielestä on ihan järjetöntä rahan tuhlausta. Et mä en ole ehkä ihan perinteinen terapeutti vanhan urheilijataustani takia, mä oon ehkä enemmän valmentava terapeutti. Et kun mulle tulee yksilöasiakas, tulkoon sitten työnohjaukseen, terapiaan tai mentorointiin tai millä nimellä tahansa, mulle on ihan sama, se on mulle aina sama duuni. Sillä ihmisillä on joku problematiikka, jonka kanssa he haluaa päästä eteenpäin. Ja me asetetaan se joku niin kuin tavoite sille prosessille. Ja älkää vaan sit ostako mitään tämmöisiä niin kuin 1 päivän sessioita,
missä teidän maailma pelastuu. Yleensä kun on joku problematiikka, olkoon vaikka siihen ajankäyttöön tai itsensä johtamiseen tai johonkin, niin ei ole tapahtunut mitään nopeita muutoksia. Mulla on paljon johtaja-asiakkaita ja sitten aika nopeasti mä totean, että okei, sun ehkä keskeisin ongelma on, että sä nukut vaan liian vähän. No kyllä mä nukun sen 6 tuntia. No sitten me tehdään vuositöitä sen eteen, että se rupeaa nukkumaan niin kuin ihmisen kuuluisi nukkua, eli 7-9 tunnin välillä. Sitten se soittaa vuoden päästä mulle joku ja sanoo, Peraheli, nyt ei muuten vituta yhtään enää niin paljon. Et niin ne on aika hitaita, et ihminen on semmoinen otus, kun se on oppinut jonkun tavan toimia. Me halutaan rutiineita elämään, koska se ei syö energiaa. Ja kun meillä ei ole energiaa, niin me ei jaksa tehdä mitään sen tyyppisiä, kenties liikkua, syödä tai jotain muuta. Ja tässä palaan siihen, että se uni on kenties näistä hyvinvoinnin elementeistä kaikkein tärkein. Me nukutaan tällä hetkellä 1,5 tuntia vähemmän kuin esi-isämme 50-luvulla. Ja sen takia me ollaan niin saatana sekaisin.